ensimmäisen vuoden agrologiopiskelijoita. Lapin ammattikorkeakoulusta Rovaniemeltä. Ja tervetuloa teille kaikille tähän meidän luontoa toimintaan, toimintapäivään ja iltapäivään, aamupäivään, mitenkä sen nyt kellosta kattoonkaan. Käydään aluksi läpi vähän turvallisuusasioita, miten päivä on suunniteltu. Poistumistie lähin on tällä hetkellä täällä. Täältä tullaan tänne rakennuksen päässä olevalle parkkipaikalle, mikäli tulee tarvetta poistumiselle. Jos tulee hätätilanne, niin kaikki muistaa sitten pysyä rauhallisena. Yhdessä siirrytään sinne kokoontumispaikalle ja pidetään kaikista huolta. Eli ottakaa kaverit mukaan. Okei, miten lämmitelläinen hiihto? Ehkä jos vähän venyteltäis. Joo. No, näytäks se mistä? Onko se ihan sama? Voi vaikka niskoja venytellä eka vai onko se niinku jalat eka vai kädet eka vai mitä? Mistä lähdetään? No, vähän joka paikkaa pitäisi venytellä, että mikä ei sitten revähä, kun lähdetään hiihtämään. Niin okei. Aloitetaanko vaikka jaloista? Joo! Hei, oisko tää eka? Joo. Tää on niinku joo. Aivan varma. Hei, tuutteko te matkaan kanssa? Joo, jalkaa voi vaihtaa sieltä. Voi vähän niijata tai sitten pitää otetaan vielä se ensimmäinen jalka. Etureisiä. Okei, eli tästä alas. Näin. Ei. Kokeillaanko näin? Yhdellä jalalla. Nyt voi ottaa vähän niin, tukea. Niin, saa ottaa tukea sieltä. Laitetaan kädet sitten tähän lantiolle. Ja sitten tästä pientä pyörittelyä. Ja mitä me tarvitaan lenkille? Että otetaan sopivan kokoiset monot, niin ne pysyy hyvin jalassa, eikä tuu varpaat kipeäksi. Ja sitten tuolta tarvitaan sukset ja sauvat. Ja kaikkien välineiden pitää olla oikean pituiset ja hyvän tuntuiset, että niillä on oikein mukava sitten hiihtää. Kun mä yhdellä jalalla nousen sen suksen päälle, niin tää pitoalue osuu siihen latuun. Okay. Mutta sitten taas, kun mä seison molemmilla jaloilla, niin se on irti siitä ladusta. Eli sitten vaan tää luistoalue, että luistaa eteenpäin sitten, kun seisoskelee molemmilla suksilla. Ja sitten kun potkaisee yhdellä suksilla vauhtia, niin silloin pitää. Joo. Eli lumikenkän, niin sehän on tietenkin helppo ja hauska laji. Siihen ei tarvita suuria varustesatsauksia. Aika pienelläkin budjetilla pärjää. Kenkiä on siitä 50 eurosta ylöspäin, jos itselle haluaa hommata. Ja tietenkin niitä voi sitten vuokrata kanssa. Sitten jos haluaa semmoista niin parempaakin lenkkiä, niin kannattaa ehkä olla se kompassi ja kartta mukana. Ja noista varusteista vielä, niin hyvät kengät kannattaa olla. Eli pitää olla semmoinen kenkä, joka tukkee nilikkaa, ettei se pääse väännähtään siinä. Ja sitten, että siinä on semmoinen jämäkkä lesti. Ja tietenkin sen kengän kannattaisi olla lämmin, kun kuitenkin talvella ollaan näiden lumikenkien kanssa liikkeellä. Ja kannattaisi pitää vähän vettäkin, kun kuitenkin keväällä saattaa olla aika nuoskasta. Ja siteet, ja niitä nyt on monia erilaisia, niin kuin näistäkin näkee, että varmaan melkein joka valmistajalla on vähän erilainen sitten malli, että miten se haluaa tehdä. Varmaan vähän. Joo. Eli tää oli. Nyt hän kantaa hyvin. Ei, tämä oli tosi kestävä. Niin, että ei niin kuin 50 senttiä omasta vittuesta. Niin noin, sitä luokkaa. Se on silloin metrikin. No niin, se lehmä. Metri 12. Keskittyä pitää. Niin. Menen tästä. Kato, kun tuo kantapää kuitenkin nousee, niin se on jännä tunne. Joo. Saa pomia sen. Meillä on sitä varten kaksi tämmöstä hyvin helposti höynäytettävää osalta, jotka antavat teille taidon näyttää, miten kilpaillaan. Kilpa juostaa lumikengät ja saa mennä! Saa mennä! Hyvä, hyvä! Jaksaa. Ei niillä noin käven. Tää on Jukikassen lumisotakilpailu, kehitetty Japanissa. Ja me pelataan nyt vähän sovellettua versiota tästä. N, Y, T, nyt!